Tervetuloa, tervetuloa uudelleen mun karavan pariin. Nimeni on Dokki Plays. Tänä päivänä Fortnite ja Squad-modissa Faret Sarat, Sua Kings ja Atakanin kanssa. Mitä äijät? Moro moro. Ai siis mä voin sanoa teille, me pelattiin äsken yksi niin hullu matsi. Mä siis poistuttiin saltista silleen, että mulla oli pelkästään 9 tappoa. Mut sit me niinku vähän erkaannuttiin tälle ja oltu niinku yhtenäinen tiimi. Sen takia mun vika se oli. Mä menin yksi puskeen, mulla oli vähän niinku joku noussut hattuu tälleen, you know. Tai käteekö silleen? Ei, siis ei nyt tää ei renderä mulle tätäkään. Vanno. Yritä päivittää tai jotain nyt. Mä en tiedä kyllä miten, mutta... Yks chilli ase, kiitos. Ouu. En ole ihme, että sä täältä. Ootko jotenkin laitaa sama keissi? Ei oo mun. Kuka? Joko tulee? Mist sun ammuttiin tällais? Ei kun saa Faret. Ikkunasta tosta, punaisesta talo ikkunasta. Aa. Mä näen, mulla ei mitään kauaset sille. Tulkaa tänne päin, Atakan joku tällais nopeesti. Mulla on pumpu täällä, joo pikku hetki. Mä oon vieläkin täällä. Mua pusketaan, mun on kukaan 3 äijää. Mistä te ootte? Tulos. Mistä ne puskevat? Tästä kämpäs. On täs. Kuoli ku Mäkkärin dippi, baby! Faret, me tullaan sen vastu ihan just. Miss Faret? Miss Faret on? Se on tossa eessä. Mutta mulla on 3 tappoa nytte. Ihan hyvältä näyttää. Yes, mennään nopeeree vaan. Mulla on iso pottu, Atakan, tuokee. GG's, jos et vieläkään muuten käyttänyt mun itemshoppia. Oho, jengi revaa siellä. Mennään puskee, nyt voidaan mennä muualle. Niillä ei ole sitten mitään lootia, tietsä. Ja sen takia meillä on hyvä meininki. Mä annan nopein yhden headshot niille Dessulla. Yksi Dessu headshot ne haluaa, mä en tiedä. On, on tää. Puskupäivä, ammu. Levis, yeah, boy. Wow, onks se minei? Ei. Bobov keissi, broidit, bro, bobov. Mennään revaa. Voin ottaa sen. Joo. Pieniä luoteja. Täs. Mitä tässä tarvit? En triple, onks triple? Okei, revatkaa mua ennen kuin... Täs. Lähette pois täältä. Me en kerätä, se lataa. Se on aika vielä lataamassa. Me voidaan itse mennä noinkin muualle vaan tekee toi juttu. Päästään nopeammin mielestä. Mä oon metkit. Miss? Ne on okei. On my way to get a medkit. Bobov. Laitellas kommenttia, että mitä haastevideot haluaisit nähdä meiltä, meidän koko squadilta. Squadin haastevideo tulossa. Jos te laitatte jotain niinku hyviä ideoita tonne alas kommenttiin, laittakaa. It's free. Onks se nyt ladannu? Ei. Mut tässä voi mennä, no... Salti on kyllä jo vähän riski. No se on ihan istuvaksi. Okei, no mä hakkaan nopee farmii täällä nopee, chillisti killisti. Okei. Sit musta tuntuu, että pitäis pulappaa tonne Dustiin tai Saltiin päin. Alue tulee sinne päin. Joo. Onks nyt... Aa, tässä on äijii. Pallo. Mut se on aika kaukana. No worries.
Bobov. Aatteka, laita sun mikki vähän kauemmas sun jutusta, okei. Okay. Taas kaikki. Mun jutusta mä laitoin kauemmas. Kuulokkeet siis. Alrighty. Minei. Täällä menee äijii. Niko, vähän kauempana. Faret, sä oot pelissä. Faret, oot se helvoin, Faret. Faret, oh. Faret. Sorry. Bro, me ei järjetä sua ikin, tiedätkö, yksin chillaamaan. Sorry. Äijä oli tälleen, nostamme mut. Yhtäkkiä, bro, oot hengissä, bro. Ota. Oh, mä olin elossa. Kapulaa käteen, no. Tuli joku 5 minä. Hei, täällä on jengi, tulkaa tänne. Täällä taistellaan. Jos mä kuulin oikein. Käytit sä launchpadin täällä tossa? Tuolla meni yks lentoa. Mennään lentoon, mennään itten luo. Luka tänne. Mä en ymmärrä, täällä joku ampu, niinku ammuttiin toisiaan, mutta... Mä en sitten mihin ne meni. Mä saadaan chili boosti tohon alueeseen. Mulla on harmaa kyllä, harmaa lokkero tällä hetkellä, mutta... No. Alrighty. Monta potelon, saanko kysyä? 2 vaan. Chugi, tää on Chugi. Kuka on Chugin tänne? Voiks joku... No mä voin juoda tän kyllä. Täällä on jengi. Mä verran Chugin täällä. Kuka on jättänyt Chugin tänne, mä ymmärrän. Ootteks saltis nytte? Joo, mä tuun ihan just, menee pari sekkaa. Oho, se on jengi taistelija. Jo. Here I am! Oh. Sun alla Atakan yks äijä ja sinisen katolla jengi. Atakan sait sen. Hyvä. Tuu täällä. Mitä on siellä äijä? Sininen talo. Sun no shield. Yes, sain sen. Nyt meni kyllä vähän väärin nää aseet. Mitä eiks mulla alueella? Ei vitsi. Mä kuolen varmaan. Vai kuolen? Onks mitä? Mitä sä haluut? Mulla on mine ainakin. Ei oo medikittiä, valitettavasti. Alue taas on niin kaukana, mä vihan tollasii matseja, missä alue menee niin kauas. Meitä ammutaan verkkaa. Ei vitsi, meitä ammutaan. Mulla on vieläkin pistooli. Sulla on vaan vieläkin pistoli, mulla on siellä niin paljon lootia, mitä ottanut? Yks on nokis. Kova, mä näin sen. Älä. Ai vittu. Farit, sä oot yks tarvitsis. Oh my god, Daler, nyt hiljaa. Sorry, bro. Vetää kämpää siellä. Joku siellä tätä. Ja... Voitteks tulla myös ylös? Aja, nostetaan yh. Oh my god. Popov käy! Ei se oo hyvin, mitä ihmettä. Saiteks kaikki? Onks mitään campfire tai mitä? Ei oo mitään campfire. Vitsi! Ei, ja nyt on pakko täällä lähteä. Täällä on minei. No niin, ne on puro. Onks se mitään launch... Ei, mulla on päri. Okei, okay, hyvä. Mitä mä teen? No. Pistä se spadi nyt tänne. Pakan ylös. Me tarvitaan jotain niinku campfirea pahasti. Merkätkää, jos siellä on niinku campfire jossain. Okei, okay, mutta lähtee. Lähtee. Shifti saattaa olla. Shiftis, mutta alue näyttää 600 metriltä. Mikä plääni? Mennään varajalla. Mennäänkö shiftin kautta? Mennään vasemmalta, ei mennä tiltin läpi. Ei. Siellä on tiltissä on jengi. Eikö tässä on yksi launchpad? Metsä pulappaa siihen. Nice call. Mä tarvin bannekin. Tiltetin vuorella. Tuolla ihmisiä. Joo, skipatka ihmisiä.
Tipatkaa ihmeitä, bro, meillä on... Täällä on yks campfire, voidaan käyttää. Missä on shieldi? Miss? Ah, mä sain sen, mä sain sen. Se on alapuolella. Missä se padi oli? Täs. Pelätkää mua campfiren kai, bro. Meni jo. Oh my gang, itse käy täällä. Mikä tää keissi on, bro? Missä olit? Mä oon tappo teillä, mulla on 6. Okei, lopetakaa, täällä oli jengi vuori. Täällä vuorella on jengi. Tää on dur. Mulla on vieläkin harma AR. Ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, minä olen Dokka ja minä haluan antaa pari headshotin. Ei mennä sinne farit, tänne. Hei, droppi tulee kyllä on tuolla. Hei, mä fightin tuolla. No. Vitsi. Missä meet? Onks sulla gliderit? Joo, mulla on glideri vaan. Varaa teka, varo. Mä en ymmärrä miksi sua kiks meni tonne, mutta... Terve melo, bro. Tormi tulee. Oh my god, se osu muhun. Enkel on nimeä OP. Holy moly. Ate kantu pois, ate kantu pois, ate kantu pois. Noi, launch perää. Niin peräs, niin peräs. Onks matko? Ei mulla, tulkaa tänne päin. Ne puskee. Tässä. Voitteko tulla tänne, missä ootte? Mä oon täällä. 70 osuuksia. Solovi se Captain America. Oi vitsi, mulla ei niinku yhtä heltti tai matskua. Tilanne näyttää tosi huonolta. Ei mulkaan midi. Legit mulla ei oo midi. Mä tuon takaa sulla. Se yksi on tosi lovi, joka leijuilee nyt jossain. Onks sulla mitään namia siellä, Swakings? Ei mitään. Onks sulla yhtään? Mulla on nolla matskua. Mullakin on vähän matskua oikeesti. Mulla on nolla matskua, bro. Onks sulla niinku 100 ja sanotaan tai jotain? Mulla on 161 brickia. Mulla on elämä, mulla ei mitään. Gyrk, tää oli kyllä gyrkkeissä meille kaikille. Kyllä. Bobov, tääs me taas selviytään mennä alueeseen. Oi, jumppa nimppano alueella. Joo, hyvä. Otta siis. Onks se mitään campfire? Ei mitään. Me mennään suoraan vuoren, mikä on rakennettu. Joo. Hommataks teet takaa vai? Joo, fartia mun takaa vielä. Mä tarvin healthia ja mä tarvin matsku. 238 matkumäärä. Onks sä aatakaan antaa matsku? Joo, mut ei kohta. Anna nyt, te droppaa samalla. Miks sä pysähyt? Ah, sulla ei ainakaan autorani päällä, okei, okay, thanks. Okei, okay, jos mä pystyn likee muuten, pistä likee. Mikä keissi, mikä keissi? Atakan oli mun mutel koko ajan. Sen takia mä en kuulla Atakan. Miks? Silloin kun yhdessä vaiheessa mun mutes mulla oli. Hyt on titsu. Ooooo, sari! Atakan mitä hitsi! Tän takia mä olin joskus sanonut, oh my god. Mä oon pahoillani. Täällä on sika jengi. Mä oisin siihen snipun tälle, kela. Miltä se missäs? Ja mitä se? Mä oon missä haikin, easy jaa, mikä tämä on? Mitä easy? Mulla on bandagenin dokkeja. Hyvä, tuu tänne. Ammu sitä. Korjat ammu lisää. Tänään mulla ei ole matkuu, se ampuu maailman.
Hemo fightit. Ammu koko ajan. Missä on? Mitä? Vai yks op? Vai the campfire bro? Joo. Hyvä, hyvä. Oot siellä matsku jostain? Ai nyt mä tarvin matsku. Mulle matsku. Oot tästä vähän. Okei, meen niinku alla jengiin. Mikä tarkoittaa sitä, että oh my god, saa snobbi on niinku täytetty huolella ja hyvin. Sano siis hyvin. Oh, mä en kuollu, okei. Ai holy. Joku alla, tulkaa alas. Varo snobbi sun jengi. Parjat hyvä. Mitä tuolla on tapahtunut äijä? Mura mä en tiiä, jengi jotain täällä kolmatta maailmansotaa nopee. Rakenna. Enää vasta. Faret! Sä oot kerkeä. Faret, voit sen eläisi? Oho, Faret. Joo, voin, mutta matku loppuu. Ei se ammu tota. Ei kuka ammu sua. Mulla on yksi glideri, mä lähden lentää alueeseen, sä voit chillata. Vähän lähen. Sä voit chillata. Apu matku. Ei oo mitään bro, väisty. Väisty bro. Oh my god, kiitos, sä pistät. Noi kolme on menossa alueeseen, kun mä näin niitä. Oh my god. Hemo endgame tulos, 4-4, kö? Ei, ne ei kyllä kokonainen tiimi. Onks se antaa tästä. Tos vasemmalla yksi. Ne pelaa likasta peliä, Bobby. Yritän kiertää tapa. Lovi, hyvä. Jossa on hyvä. Levis kun backer yksi ei enää, GG's nyt chat. Nyt mä haluan voittaa tää mun nenällä, okei? Okay? Mä haluan voittaa tää mun nenällä. Antakaa mun voittaa tää mun nenällä. Yksi tässä. Yksi ajalle tuolla satana, joo. Okei, okay, mä voitan sen mun nenällä, venä. Mulla on pakko tehdä, älkää ampuko. Joo. Yeah. Se otti pallon lähti menee. Ai meni. Mä mitä pysäyttää se silleen, että mulla on pakko niinku silleen chillisti. Noni. Mihin mä en sitten mitään, okei, okay, tohon. Vitsi. Aina se taistella meidän kanssa. Ei melkein, vielä. Okei, älkää tappako sitä. No niin, nyt. Ei jumaa, se oli... Vena, hyvä. Faret, yritä ampua sitä jotain. Ei! Jos olisi niin helppo. Ei, mä sain sen! Ai nenällä. Nenällä! Joo. Tää voi pika vastaa nenällä. Oh my god. Kiitos paljon. Ei, mä 27 tappoa taas jälleen kerran. Mulla on 7 tappoa itellä. 13. Mut skidi loupeli koko ajan, ei oo mitään matkua. Nenätappoja tällä pelolla. Nenätappoja tälleen, bro. Kiitos paljon sulle kertaa vielä tähän. Mennään ensi videon parissa. Se olisi peace and love, baby.